kuitenkin tarviis ne katurenkat, jota mulla nyt ei oo. Tai ratarenkaat, mitkä on kans ne slicksit. Että sä huomaat, että mä auton kovin kovasti kiinni ees vielä. Toin ei sen kilpailu edes riitä tuo. Ei sitten millään. Pitäis meikin laittaa tuo välitykseen vaihtaa. Voiko katsoa välityksiä muuten vaihtaa? Laittaa sallivettä kiihtuu, niin mun oppista laittaa sitä limitteriä. Mä laitoin limitteri ylemmäksi. Toisaalta hyödyttämään autosta tappoveen sen jälkeen. Mutta nyt tässä onneksi aikaa testailla. Ei välttämättä eka kerralla nyt tulee voittoa ees. Mennään vaan tavoitessahan se saavutus. On sitten yksi apus enemmän kerättynä Rummerkaarista. Ja myös kannattaa kahtoa. Viime videossa on kahtomisena oli info tulevasta Wintercarpelista, faktaa ja spekulointia. Jos teillä ottaa lisättävää, niin voitte vaikka tähän kommentteihin laittaa. Ja siinä on kaikki valmiina. Vai onko? On siinä. Auto on aika laiska. Mutta ei todellakaan hyvä merkki. Tuolla kilpailua ajatellen tästä säätä ottaa ainakin neliveto laittaa kyllä päälle. Se on varmaan aika tärkeä tässä. No oikee puoli. Tähän aikana näköjään vastaan Teemon poika. Se on helppo vastus onneksi. Ja varmaan on kaikista helppoa. Eikä mä ottele limitteis päälle, kun ne nollaan tullut. Joo, kun mä tulin pelin on kaikki nollaan, niin okei. Ymmärrän sitten se ei toiminut. Se tuntuu ne auto niin laiskalle. No tänne 2.1. Olettaa 4 vetoa epsi päälle. Laitetaan tähän sorttiratioon, niin tämä on niinku se. Eikö mä vaan siitä kiihtyy nopein, mä en tiedä. Hetkinen. No en tiedä, katsotaan. Tuosta on oikeesti väärä. Tosiaan voi saada rallivalintaa sen nopeusvälityksen. Tää hyvin kyllä lähtee sitten viivalta. Nyt kohta nähdään mitä käy. Kyllä saa hyvin puolesta puskee tuosta, se ei sudi esimerkiksi. Miten mä tuon lähtösää on kuulla, että mä en tavaras lähtöä. Se on tässä ongelma, siltä että auto ei sammuttua. Nyt mulla on sammuste auto, voi perhana. Tuo on tosi huono homma. Tää nopeasti Teemon auto kyllä kiihtyy. Vähän pelottaa, voisin sanoa näin. Ei todellakaan niinku varma voitto. Niitä varmaan voitais mä pääset sua viivalta oikein liikkeelle, että auto ei sammu. Elää pakki pois, hyvä. No, vapaallako antaa kaasun eikä se auto sammu. Jo kuulitte. Hyvin kiertää. Vaikka nyt tulisikin huono lähtö, niin pitäis voittaa. Tuolla ne 2 muuta niin tuo ja tuo aika vaikea voittaa. On niinku träkkiautoja. Mennään viivalle jo. Mä oon valmistuttunut vaalea valoon. Joo, se jääkö tikku paskaa se poika sinne, no niin. Älä hyvä väärille kaistalle, voi vittu mä auto puskee. Mitä tapahtuu? Ei tullut oikeesti voitto kyllä. Mitä tää tapahtuu? Miksi se tämmönen tämä auto? Mitä helvettiä? Näittekö? Mä vielä kuolin tuo, voi jumaliste. Tässä mutta peliäkkiä. Niinkö pitää tapahtua? Kysypä nyt niinku vaan oikeesti. Viime videossa kun mä tässä teissä se ei ollut tuollainen. Nyt se niinku lakiitti tuo peli ihan saakelisti ja se niinku meni silleen ees taas kalleille edes mennä tuo. Nyt oli tosi niinku outo tuo kyllä oikeesti. Minä olisin voittanut, mä menin väärille kaistalle ja se ottaa se Teemon pojan ajan sinne. Ei tule siitä saavutusta silloin. Voi olla, että se niinku laski freimit jonkun takia jo liikaa se lakiitti. Mutta on tuolla taas täällä kylällä. Harmi homma, kun ei ossaa niin ei ossaa. Mutta mä voin sen lentää onneksi. Onko mulla joku asetuksessa oikeesti väärin? Ei täällä mitään pitäisi olla väärin. Mä voin tuota piirtotaisuutta laittaa ihan nollaan, niin ainakin peli pitäisi pyöriä vähän paremmin.
Mutta sitten ongelma se, että on saatu auto pysymään suorassa. Ei auta, että niinku voitanko nyt pysyä samalla kaistalla. Nyt täällä ei oo kilpailu, nyt täällä ei mut taija kylältä tuonne. Oi persee. Täällä video kestää 2 vuotta. Ei mekään livytpätkä tämä tällä menolla. On mennyt jo 6 minuuttia, nyt 7 minuuttia on mennyt jo. Otetaan tähän 2. Otetaan tähän long rationi. Oli sen takia äsken pukas tuo paska. Nyt kun mulla ei se sortratio, se kiihtyvyysjuttu saattaa olla päälle, se sitten meni ihan sekaisin tuo auto sen takia. Nyt se kuitenkin menee vähän paremmin suoraan. Silti mä niinku tiputtaa tuota frameä, että mä pelin tosi paljon. Ja ne oikeesti ärsyttää tuo. Nyt näyttää, kun mä pelin tuota, se on vähän nolla, niin tämä peli pidä yhtään. Muuta kuin tuohon naama eteen. Kyllä se edelleen tuonne vasemmalle puskan, tuon kyllä pystyy onneksi säätämään. Löysää vaan kaasua. Mulla on tyhmänäköinen peli, kun ei piirrä oikeesti yhtään, vai jonnekin auringonlaskuun tai semmoseen niinku... Semmoseen vaan ajas. Kyllä te tiedätte. Tällä tämä peli on niinku mielenkiintoinen tälleen. Vähän näköinen. No mä uskon, että mä täällä saa sen saavutuksen rikottua. Sen saavutuksen tietty aika, mikä pitää rikkoa, se varttimaalissa. Oliko se sekuntissa 12 vai mitä liian olisi ollut? Nyt annakin niinku... Vaikuttaa mulla on paremmat nuo valitukset autossa. Jos on kakkosella kivettä, ottaa 60 helposti jo tuo. No niin, katsotaanpa nyt sitten. Luulin sitä meni sekalla läpi tää. Otetaan nytkin ensimmäinen päänakka tosta pois. Se voisi sitä ratiin muuten käytössä vähän muuttaa, se on vähän oudon tuntunut. Mistä ne on semmonen? Valitaan tuota vähän alemmaksi. Se ei oo niinku herkkä tuo. On silti vähän herkkä. Oho, 426. No vieläkin tuntuu tosi oudolle tuo. No mennään tällä. Vaikuttaa se lähtee ajamaan, kun ei tiedä yhtä mikä tie menee. Ja kun tuollaisen maapallon tuo reunat tippuu alas. Ja te ette näkemään sen saavutuksen. Mulla on pelikaappaus päällä. Että näkisi, että tässä on niinku näytön kaappaus päällä. No mutta onneksi siitä ei näy, kun se tulee sitten. Alahan nyt tulla sitä, ei saa kopäivää aikaa. Nyt on tärkeää pysyä omalla kaistalla. Sitten rekisteröityy on mulle se aika. Ei ole toiselle. No tämä auto tuntuu paljon paremmalle. Oli varmaan äsken saadet ihan pielissä vaan. No niin. Nyt se alkaa kohta. Tämä on niinku se helppoa. Mutta tämä voitan helposti. Mä voitan Jani ja sitten se vihreän käton voitan tosi helposti. Ja voisi yrittää ottaa toisen Tracksteria vastaan kisaa, niin että mä häviän kyllä. Ehkä vois voittaa saada tässä paremmat renkaat. Hei, mulla on punainen täällä nyt. Ei oo, todella mä vein oikeesti yli. Miten tuommoista mä vein oikeesti yli tuosta, kun mä olin viivalla koko ajan? No, testi. Mutta nyt nähdään tämä valtaustalolla tämä... Joo. Miksi se auto menee tuolleen? No miksi se pomppi koko niinku offroadin auto tämä paska? Tota mä en oikeesti ymmärrä yhtään. Sä oot kyllä yks kyrvän syy. Mene
säkin kotiin. No mitä helvettiä? Onko se vaikka niinku liikaa kaasua ja sitten kääntää, niin se heittelehtii? Vitun dorkka. Sä oot kyllä yks kyrvän syy. Tai sitten kyllä sen lisäksi kierroksien määrä. Taas. Aika passi. Eikä jos jossain hiekkatella rallia. Saatana. Mene säkin kotiin. Painu vittuun saa. Nyt se meni ihan hyvin suoraan. Vitun mulkku. Vitun mulkku. Tai ei tällä pysty kääntämään yhtään, kun tämä sitten menee heti kyllä